Hei, sun Gabriel. Tervetuloa taas uuden videon parin. Ja nyt onkin erikoinen video, koska mä en tiedä, onks mä tehnyt koskaan mitään unboxing videoa, mutta nyt mä semmosen teen, koska mulla on tullut uusi kypärä. Ja mä tarvin siis ehdottomasti uuden kypärän, kun mun vanha kypärä, niin se on vähän menettänyt sitä fylliä sieltä sisältä ja joskus vähän huonosti tulemaan esteeltä alas, mitä tapahtuu sitten tietenkin todella harvoin, mutta välillä tärähtää, niin sitten se kypärä on vähän niin kuin tullut silmille. Niin mä ehdottomasti niin kuin tarvin uuden kypärän. Ja sitten mä menin Hipposporttiin sieltä katsomaan, että mitäs kypäriä sieltä löytyy. Ja olin kuullut tuota Shamsi-merkistä. Sitä on paljon kehuttu, niin kuin tietenkin kehutaan paljon muitakin, mutta tämä oli yksi, mistä kuulin, että se on kiva, ja oli itse kaverilta testannut kyllä hyvän tuntunen päähän. Ja menin sitten sinne, ja mä näin, että niitä on niin kuin vähän erilaisia, ja mä ajattelin, että joo, no mä otan jonkun tosi simppelin. Ja nyt varmaan arvaatte, että kuinka simppeli sieltä sitten tosiaan olikin sitten lähtölemmä. Silloin, tai kun mä katsoin niitä kypäriä, se oli kiva, missä oli niinku viirut ruusukultaa. Sellaiset yksinkertaiset viirut vaan, ja mä ajattelin, että joku ruusukulta juttu olisi kiva. Ja sitten sieltä Hipposportin myyjä sanoi, että niin, että näitä voi kustomoida ihan, niinku, ihan täysin oman maun mukaan. Että kaikki ne voi valita, minkä näköistä kangasta ja minkälaista materiaalia on mikäkin osa siitä kypärästä. Ja sittenhän se homma lähti lapasesta. Ja täältä pitäisi löytyä sitten se mun yksinkertainen simppeli kypärä. Okei, kypärä on siis Shamsiin Miss Shield-merkkinen ja saa tulla katsomaan, miltä täältä tulee. Haa! Se tulee tämmönen. Siinä on tietenkin pussukka. Näin. Pistetään se toinen pois, niin se ei ole tässä kuvassa rumana. Okei. Katsotaan. Sieltä ihan vielä ei paljastu, mitä täältä löytyy. Mutta. Sieltä sitä ruusukultaa alkaa pilkottaa. Eikö se ole hieno? Onko se hieno? Paina peukkuun ja se on hieno. Ai niin, tässä pitäisi lukea mun nimikin. Täällä. Mä kyllä sanoin, että olisi ollut pelkästään Mari, mut siinä on koko nimi. No mutta. Eiks, vau, wow, tää on kyllä tosi upea. Kalas pää. Kelpaaks lähteä radoille? No, mä säädän näitä kohta sitten. Tämmönen. Ihana. Että raskit pitää.